Sinä turpa paska. Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Tervetuloa puolen metrin metsään, missä hasis leijui ilmassa. Koko puolen metrin metsätulvi. Mutta vesi ei yltänyt Risto Reippaan talolle, joten kaikki suuntasivat sekaisin. Sillä välin pikku Ruu teki tärkeän löydön. Tässä on perkele maailman paskin tuote! Sen sisällä on jotain. Se on viesti. Siinä lukee. Turku on somen perässä reikä. Mitä Veljet, miten nuo pääsivät noin pienenemään? Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding. Läski, läski, läski. Digi. Ei siinä naapurisi Nikallakaan mennyt. Digi.